Jeesus kantoi huolta kristittyjen yhteydestä. Hänen ylimmäispapillinen viimeinen rukous oli sitä, että hän rukoili paljon sitä, että kristityt olisivat yhtä. Ja aikanaan hän sitten opettikin vielä sitä, että kaikki tuntee kristityt Jeesuksen opetuslapseksi, kun heillä on keskinäinen rakkaus. Ja tämä Jeesuksen huoli on aika aiheellinen. Jos me katellaan ympärillemme, niin me tiedetään paljon seurakuntia tai kristillisiä yhteisöjä, jotka on pikemminkin kuuluisia siitä, että siellä on keskinäisiä ristiriitoja ja kuppikuntia, eikä siitä, että he pitävät yhtä. Ja kun me katsellaan kristittyjä ihmisiä, niin kyllä me nähdään paljon sellaisia kristittyjä, jotka pikemmin ovat hyvin ennakkoluuloisia ja varautuneita, eivätkä he ole kuuluisia siitä rakkaudesta, joka heistä huokuu ulospäin ja kohtaa niin toisia kristittyjä kuin ei-kristittyjäkin. Seurakunnan kolminaisuus on semmoinen työkalu, jonka mä toivon olevan apuväline, ajattelun työkalu tai jopa suorastaan menetelmä, jolla me opittaisiin ymmärtämään toinen toistamme ja me opittaisiin rakastamaan toinen toistamme. Tämä seurakunnan kolminaisuus on, sillä on 3 aivan erityistä tavoitetta. Ensimmäinen tavoite on vapaus. Mä toivon, että se, joka näitä ajatuksia rupeaa pyörittää mielessään, niin se saisi kokea vapauden olla oma itsensä. Juuri sellainen, millaiseksi Jumala on sinutkin luonut. Niin, että sinä et vertaile vieruskavereihin, vaan tajuat, että ei hyvänen aika, minunhan kuuluukin olla juuri sitä, mitä minä olen. Toinen tavoite on se, että kun ensin ymmärrät, että hetkinen, minähän olen Jumalan luomana, tällainen, erilainen kuin muut, mutta juuri oikeanlainen, tällaisena omana itsenäni, niin siinä samassa myös katse omista varpaista nousisi niin, että tajuaisi, että myös tuolla erilaisella kristityllä, sillä on ihan sama lähtökohta. Hänkin on omana itsenään juuri sellainen kuin hänen pitää olla. Ja 3. tavoite on se, että tällä tavalla ajattelevat erilaiset kristityt löytäisivät toinen toisensa. Niin, että syntyisi seurakuntia, jossa vahvuudet, jotka siellä jo on. Meillä on jokaisessa seurakunnassa on hirvittävän paljon vahvuuksia. Tekisimme sanoa, että kaikissa seurakunnissa on jo ne vahvuudet, mitä seurakunta koskaan tarvitsee. Mutta lahjojen piilottaminen on vaan paljon yleisempää kuin niiden esille tuominen. Jo pelkästään sen takia, että me ajatellaan, että on paljon hyviä ja tärkeitä lahjoja, mutta mulla ei ole vaan yhtään niistä. Minun lahjat on semmoisia, että ei niillä ole erityisemmin käyttöä. Nuilla muilla on hirveän tärkeitä lahjoja, minä nyt on vaan tällainen. Mutta kun ei ole olemassa semmoista tilannetta. Meillä on Jumala, joka antaa meille lahjoja, niin kuin hyvä vanhempi. Jos vanhempi antaa lapselleen lahjan, vaikka sählymailan, niin ei hän sen jälkeen passita sitä lasta tennistunnille. Vaan se lahja on annettu sitä varten, että hän voi käyttää sitä juuri siihen, mitä lahja on. Jokaiselle teistä on annettu lahjoja. Ja se ei tarkoita sitä, että Jumala antaa sulle jonkun lahjan ja toivoo, että kumpa käyttäisit jotain muita lahjoja ja kumpa sulla olisi jotain muuta. Se, mitä sulla on annettu sitä varten, että se on hyvä juttu seurakunnan palvelemiseksi. Ja nämä 3 tavoitetta, vapaus, ymmärrys ja kokonainen seurakunta, ne on sellaiset jutut, joita mä haluan viedä eteenpäin. Mä toivon, että tämä seurakunnan kolminaisuus auttaisi siinä asiassa. Tämä lähtee liikkeelle Jumalan kolminaisuudesta. Se on se, mihin tämä kaikki pohjautuu. Meidän kuva on jossain piilossa, mutta kerksitte jo nähdä pienen vilauksen kolmiosta, missä... No niin, siellä se on taas jälleen. Meillä on kolmiyhteinen Jumala, josta voitaisiin pitää aika monta seurakuntailtaa peräkkäin. Mutta nyt otan vain yhden tietyn näkökulman. Minun ensimmäinen kummilapseni on nyt jo ajokortti-iässä, mutta kun hän oli sellainen pieni kysely-iässä oleva poika, hän iltarukouksen jälkeen kysyi äidiltä, että äiti, mikä se pyhä henki on? Ja tämä kummipoikani äiti tuli sitten myöhemmin minulle ja sanoi, että autan nyt Marko, kun sinä olet pappi, että minä en osannut sanoa, mikä se pyhä henki on. Minä kerroin, mitä se pyhä henki tekee. Ja totesin, että en minäkään osaa yhtään sen enempää sanoa. Me ymmärretään Jumalan kolminaisuus kaikkein parhaiten yleensä niiden tehtävien kautta, jotka meille Raamatussa sieltä näkyy. Ja esimerkiksi Isä
näyttäytyy kaikkein eniten luojana ja maailman hallitsijana. Eli kun me puhutaan isästä, niin me puhutaan usein sen yhteydessä kaikesta tästä arkisesta elämästä, jonka hän on luonut. Hän on maailmankaikkeuden hallitsija. Ja ihminen näyttäytyy Jumalan kuvana. Se, että isä on luonut myös ihmiset, niin se on hyvin tärkeä osa sitä, että kun hän on luojana tehnyt koko maailman, niin se on ihmisellä tärkeä paikka. Jumala on poika myös, ja poika näyttäytyy ennen kaikkea lunastajana, maailman sovittajana, pelastajana. Ja silloin me liitetään aina Jeesukseen hyvin paljon näitä meidän oppiin keskeisesti liittyviä asioita. Hän on Raamatun keskus, joka kertoo, miten ihminen pelastuu, pääsee taivaaseen. Ja Jeesus on niin tärkeällä tavalla Raamatun keskus, että Jeesus ja Raamattu kummatkin kantavat samaa nimeä. Puhutaan Jumalan sanasta. Raamattu on Jumalan sanaa, joka kertoo lihaksi tulleesta Jumalan sanasta Jeesuksesta. Ja meillä on Pyhä Henki, joka on erityisesti pyhittäjä. Hän on Jumalan voima. Hän on Jumala täällä maan päällä kristittyjen keskellä ja suorastaan kristittyjen sydämissä. Voidaan sanoa, että yksi tapa kuvata Pyhä Henki on se, että hän on Jeesus meidän sydämessämme, Jeesus meissä kristityissä. Ja Pyhän Henkeen me liitetään se, kuinka hän kasvattaa meitä. Puhutaan pyhittäjästä, semmoisesta tekijästä, ikään kuin esimerkiksi ortodoksiveljillä on tällainen sanonta, että kun maailman luomisen näkökulmasta me puhutaan ihmisestä, että jokainen ihminen on luotu Jumalan kuvaksi, niin sitten taas Pyhän Hengen näkökulmasta me puhutaan siitä, tai erityisesti ortodoksit puhuvat siitä, että ihmisen on tarkoitus kasvaa Jumalan kuvasta Kristuksen kaltaisuuteen. Ja Pyhän Hengen tehtävä on kasvattaa meitä. Niin kuin yhdessä virressä hienosti sanotaan, taivasta varten kasvattaa kohti Kristuksen kaltaisuutta. Ja nämä on nyt ne tekijät, mihinkä tämä seurakunnan kolminaisuuden ajattelumalli perustuu. Eli siellä taustalla on kolmiyhteinen Jumala, jossa näkyvät nämä roolit. Isä, luomakunta, tämä arkinen elämä, se näkyvä elämä. Minä puhun tästä eteenpäin hyvin paljon ykkösnurkasta tai ylänurkasta, ja silloin minä liitän siihen näitä isään äsken liittämiäni määreitä. Sitten puhun kakkosnurkasta, ja silloin liitän siihen tähän Jeesukseen, Jumalan sanaan, Raamattuun ja oppiin liittyviä juttuja. Ja kun puhun kolmosnurkasta, tarkoitan Pyhän Henkeen, rukoukseen, kristityn kasvuun ja karismaattisuuteen liittyviä asioita. Eli tämmöinen ykkös-, kakkos- ja kolmosnurkat täällä pyörii. Ja se on koko tässä seurakunnan kolminaisuudessa taustalla. Eli nyt alkaa semmoinen hieno graafinen diashow, jossa on kaikissa kuvissa niin taustalla tommoinen kolmio. Ei se etene yhtään mitenkään. Vaihdan vaan vähän eri asioita noihin nurkkiin. Ja ensimmäinen... vielä olikin tämmöinen asia käymättä läpi. Tämä on yksi hyvin tärkeä asia, on se, että kun Jumala on ilmoittanut itsensä kolmiyhteisenä, niin sillä on meille valtavan tärkeä merkitys siinä mielessä, että meidän olisi vaikea ymmärtää Jumalaa, jos Jumala olisi ilmoittanut itsensä vain yhtenä persoonana. Esimerkiksi meidän olisi tosi vaikea ymmärtää, kuinka Jumala tulee ihmiseksi, joka pystyy yhtä aikaa olemaan täällä maan päällä ja rukoilee itseään taivaassa. Ja aivan erityisesti Getsemanessa hän tuskaisesti rukoilee itseään, että kumpa minun tahtoni voisi toteutua. Mutta jos ei, niin toteutukoon minun tahtoni. Ja sitten hän menee ristille ja kuolee maailman puolesta, jotta hän sovittaisi oman vihansa maailman kanssa ja voisi osoittaa oman rakkautensa. Meillä loppuu ymmärrys, että me ajatellaan nämä kaikki asiat yhteen persoonaan. Ja vielä huipennuksena sitten hän itse astuu taivaasiin ja lähettää itsensä tänne ja asuu meidän sydämissä, jotta me siellä meidän sydämissämme oleva Jumala voi kasvattaa meitä kohti taivaassa olevaa Jumalaa.
me emme tiedä millä tavalla Jumala on yhtä aikaa 1 ja 3, mutta se, että tämä kolmiyhteys on tapa, jolla me ymmärretään sitä Jumalan moninaisuutta paljon paremmin. Ja tämä antaa meille esikuvan seurakuntana. Jos Jumala on yhtä aikaa 3 erillistä persoonaa, jotka toimivat aika eri tavoin, mutta heillä on saumaton ykseys, niitä puhutaan yhdestä Jumalasta. Niin tämä antaa kuvan siitä, että minkälaisia meidän kuuluu olla seurakuntana. Me ollaan kaikki jäseninä erilaisia, mutta meillä oli siis saumaton ykseys, jonka jälkeen se seurakunta pystyy olemaan yhtä aikaa jotain sellaista, mitä yksi ihminen ei pysty koskaan olemaan yhtä aikaa. Ja tämä on se tavoite. Ensimmäinen osa tästä on tämmöinen, mä käytän sanaa kristityn pelikenttä. Ja tässä on aivan tämä ensimmäinen tavoite kirkkaasti läsnä, että yritän puhua siitä vapaudesta, joka meillä on, kun me katsellaan tätä kristillistä kirkkoa, miten moninainen se on, miten monella tapaa se ilmenee, niin me pystytään vähän asemoimaan itseämme, missä päin me liikutaan. Ja me katsotaan hyvin monelta eri tasolta, monesta eri näkökulmasta, missä kaikessa me liikutaan ja mikä olisi semmoinen meidän paikka, missä me koetaan itsemme vapaiksi, niin että meille tulee semmoinen olo, että hei, tämä on se kohta, jossa minun kuuluu seurakunnassa elää. Tällainen minä olen, tällaiset on minun lahjat. Lähdetään tämmöistä liikkeelle. Mä jo aikanaan kuulin nuoriso-ohjaajan harjoittelijana yhdessä seurakunnassa ollessani sellaisen sanonnan, että yksi pastori vaan totesi, että ortodoksit korostaa ensimmäistä uskon kappaletta, luterilaiset toista ja vapaat suunnat 3. Ja onhan tämä monella tapaa hyvin totta. Jos haluat löytää seurakunnan, jossa puhuttaisiin aivan erityisen paljon pyhästä hengestä, niin kyllähän sinä helposti menet silloin helluntai-seurakuntaan tai vapaa-kirkkoon, koska sinä tiedät, että vapaat suunnat puhuu paljon enemmän pyhästä hengestä. Jos haluat kuulla julistusta hyvin selkeästi Jumalan sanan opista, Jeesuksesta, Kristuksesta ja uskon vanhurskaudesta, niin sinä etsit luterilaisen kirkon. Ja jos koet, että se on jotenkin semmoinen arjen keskellä elävät kirkot, niin sitten sinä voit helposti muistella elokuvia, joissa on joku katolinen pastori, joka tuntuu, että hän on enemmän poliitikko kuin pappi. Vanhat kirkkokunnat, katolinen ja ortodoksinen, näyttäytyy muista kulmista katsellen. Eli siis nyt pieni vastuuvapauslauseke. Kaikki mitä mä sanon on hyvin semmoista liioittelevaa ja kärjistävää. Niissä on hyvin vahva totuuden siemen, mutta mä sanon nämä myös semmoisina esimerkkeinä, että minä vien niitä vähän pidemmälle kuin ne todellisuudessa ovat, jotta me ymmärretään ne asiat. Mutta jos me katsotaan noita vanhoja kirkkoja, niin minkälainen mielikuva meillä on, niin ne on semmoisia yhteiskunnan ja arjen kirkkoja, jossa eletään sitä arkea toisten ihmisten kanssa. Niin, että välillä tulee semmoinen kuva, että ovatko ne hengellisiä ollenkaan. Mä olin Tsadissa niin rauhanturvajoukkojen pappina, tein yhteistyötä katolisen papin kanssa myös paljon, hän oli irlantilaisten joukon pappina siellä. Ja kerran hän sattui näkemään, että mulla oli kädessä tavallinen raamattu. Hän katsoi, onko sulla raamattu mukana täällä? Onpas sinä hengellinen ihminen. Minua nauratti ja hurjasti, mutta se johtui siitä, että siis Lutherkin kertoi, että oliko hän 20-vuotias, kun hän ensimmäistä kertaa tajusi, että on olemassa semmoinen kirja kuin Raamattu erikseen. Koska hänellä oli vaan se katolisen kirkon messukirja, jossa oli ne päivittäiset Raamatun-luvun kappaleet. Totta kai siellä luettiin Raamattua, mutta se meni sen jumalanpalveluskaavion mukaisesti. Ei niin, että se oli omana kansankielisenä kokonaisena Raamattu-teoksena. Ja jotain tällaista varmasti tämä katolinen pastori silloin tarkoittikin, että niin, oletpas sinä hengellinen ihminen, kun luin Raamattua sellaisena. Me ollaan totuttu pitämään näitä vanhoja kirkkokuntia semmoisena, että niissä on hyvin jämäkkä johto ja organisaatio. Siellä saatetaan rivitasolla olla hyvin eri mieltä kirkon johdon kanssa, mutta siellä ei missään vaiheessa kyseenalaisteta sitä, että mitä mieltä kirkko jostakin asioista on. Ja otetaan nyt esimerkki siitä, että nyt kun on ollut kovasti kiistoja Suomen Evlut-kirkossa siitä, että miten meidän pitäisi suhtautua nyt esimerkiksi uuteen parisuhdelakiin, niin aikanaan kun siitä äänestettiin eduskunnassa, niin saman tien tuli katoliselta ja ortodoksilta kirkolta kommentit, että ei vaikuta meidän käytäntöihin. Ja me ollaan sitä mietitty paljon enemmän. Heillä on hyvin semmoinen jämäkkä, napakka johto ja
organisaatio ja normisto. Siellä saatetaan hyvin selkeästi ohjeita käytännön elämästäkin semmoista, että ei meidän kirkko rupea sanomaan mitään syntyvyyden säännöstelystä niin kuin katolinen kirkko. Siellä annetaan tällä tavoin niin arjen elämään hyvin selkeitä normeja. Ja jumalanpalveluselämältään nämä on hyvin korkeakirkollisia. Messu on se juttu. Ehtoolliset sakramentti. Liturgia on hyvin vahvassa roolissa. Mennään hyvin juhlavasti ja korkeakirkollisesti. Sitten nämä reformaation kirkot, uskonpuhdistuksen kirkot, niin me luterilaisena kirkkona, me ollaan sanan kirkko ja me korostetaan Jumalan sanaa ja me korostetaan aivan erityisesti sitten Jeesusta vielä. Me ollaan kansankirkko ja me ei olla semmoisia yhteiskunnan niin näkyviä vaikuttajia kuin esimerkiksi katolinen kirkko, jota johdetaan ihan omasta valtiostaan käsin. Me ollaan kansankirkko ja me vaikutetaan paljon, mutta se on enemmänkin semmoista syvissä riveissä olemista. Me julistetaan paljon syntisen vanhurskauttamisesta ja katsotaan nimenomaan tämmöistä opillisesta Jeesuksen sovitustyö näkökulmasta hyvin vahvasti. Ja meillä jumalanpalvelus on hyvin saarnakeskeinen. Ensinnäkin, jos ollaan semmoisella paikkakunnalla, missä on paljon eri pappeja, niin jumalanpalveluksen lähtemistä mietitään usein sen mukaan, että kuka on saarnavuorossa. Että siellä on tämä pappi saarnaamassa, lähdenkö vaiko en. Ja vanhastaan meillähän äänestyspäätös, ketä äänestetään kirkkoherraksi, tehdään vaalisaarnan perusteella. Minkälainen saarnamies se on. Eli jos ajatellaan, niin varmaan esimerkiksi katolisessa kirkossa niin ei se saarna ratkaise, kuka valitaan papiksi. Se on organisatorinen kysymys. Eikä jumalanpalvelusta mietitä, että kuka siellä saarnaa, koska saarna on pikemminkin aika pieni. Se on saattaa 5 minuutin saarna, mutta se jumalanpalvelus itsessään ja messun ne ehtoollisen velit ja muut on paljon tärkeimmässä roolissa. Ja sitten vapaissa suunnissa siellä korostetaan hyvin paljon pyhähenkeä. Se on monella tapaa semmoisia yksilöiden kirkkoja. Vapaissa suunnissa on hyvin tyypillistä sekin, että saatetaan liikkua eri seurakuntien välillä ja koe, että mennään aina sinne, missä sillä hetkellä tuntuu hyvältä olla. Ei välttämättä sanota, että minä olen helluntailainen, minä olen baptisti ja minä johonkin muuhun vapaakirkkoon kuuluva. Saattaa, että jos vaihdetaan paikkakuntaa, niin käydään vähän katsomassa eri vapaita suuntia ja sitten valitaan niistä joku, mikä ei ole välttämättä samaa tunnustusta kuin se edellinen. Siellä korostetaan hyvin paljon tätä pyhän hengen uudistamaa elämää, joka kuuluu meillä näkyä sitten kristityn vaelluksessa. Ja sitten, jos vanhat kirkot puhuu messusta ja me ollaan vanhastaan puhuttu jumalanpalveluksesta, nyt messukäytäntöhän meillekin on tullut mukaan. Minä nuoruudesta vielä muistan, että messu oli siinä mielessä harvinainen, että se oli ehkä kerran kuukaudessa. Muuten se oli aina sana jumalanpalveluksessa, me oltiin sanan kirkko enemmänkin. Ja sitten vapaissa suunnissa, niin siellä ei puhuta sitten enää messusta eikä jumalanpalveluksesta, puhutaan useimmiten kokouksista. Ja se on huomattavan paljon vapaamuotoisempi kuin nämä 2 muuta. Sitten mä oon laittanut tuolla semmoinen kursivoituja ja lihavoituja sanoja. Tuolla oli liturgian korostus ja raamatun korostus ja rukouksen korostus. Jos me käydään näissä jumalanpalveluksissa, niin kun meillähän seisomaan nouseminen on kunnioituksen ele. Tuolla ortodoksissa ja katolisessa kirkossa siellä ortodoksit seisoo koko liturgian ajan ja katolilaiset nousevat seisomaan messuliturgian ajaksi. Meillä luterilaisessa kirkossa vanhastaan noustaan, kun raamattua luetaan. Ja vapaissa suunnissa noustaan rukousten ajaksi. Ikään kuin korostuu nekin, että mitkä puolet on jumalanpalveluksen semmoiset tärkeät elementit. Ja sitten, kun me ollaan aika pirstoutunut kristikunta, niin sitten me tietysti halutaan yhteyttä, mutta meidän tapa, miten me sitä ekumeniaa ja kristittyjen yhteyttä harrastetaan, niin mehän toivotetaan aina ihmiset tervetulleeksi sinne, missä me itse ollaan. Me ollaan tultu tähän seurakuntakolmioon jokainen omasta nurkasta ja todetaan, että hienoa, kristityt voisi olla yhtä, eli ne muutkin voisi tulla tänne, missä me ollaan. Koska me ei oikein kunnolla aina ymmärretä. Me voidaan tehdä tästä samasta kirkkojen kolmiosta pienempi kolmio, esimerkiksi Suomen kirkon suhteen. Meillä on minä sijoitan tuonne ylänurkkaan kansankirkon ja nykymuotoinen körttiläisyys, jossa ihmisläheisyys on hyvin tärkeässä roolissa. Me puhutaan semmoista niin kuin kansankirkossa ja nykyisessä semmoisessa herännäisyydessä, niin siellä puhutaan hyvin paljon sitä ihmisyydestä, jäsenyydestä ja suvaitsevaisuudesta ja rakkaudesta. Että ihmisen täytyy saada kuulua joukkoon, ketään ei saa sulkea ulkopuolella, on hyvin tärkeää kohdata ihminen. Ja nämä korostukset tulee siellä. Herätysliikepiireissä puhutaan esimerkiksi evankelisuus, viidesläisyys on tämmöisiä, jossa niin kuin oppi on hyvin tärkeässä roolissa. Puhutaan esimerkiksi uskon vanhurskaudesta todella paljon. Ja olen kerran ollut yhdessä evankelisessa jumalanpalvelusyhteisössä, käynyt aika paljonkin opiskeluaikana ja viihdyin siellä tosi hyvin. Mutta sitten mä huomasin sellainen jännä jutun, että kun siellä oli paljon vierailevia saarnamiehiä, niin
hyvin usein Jumalanpalveluksessa mä kuulin, tai siis mä totesin, että mä noin 4 vuoden ajan mä kuulin aina saman saarnan, koska vieraileva saarnamies kun tuli, niin hän halusi puhua siitä asiasta, mikä oli kaikkein tärkein. Eli kaikki puhuivat uskon vanhurskaudesta. Ja ennätys oli siinä, kun mä menin, oli lähimmäisen sunnuntai ja Raamatun teksti oli Laupia samarialainen. Ja mä muistan tämän lähes sanatarkkaan tämän saarnan aloituksen. Hän oli lukenut Laupia samarialainen evankeliumiteksti ja aloitti. Saarnatekstistä nousee hyvin selvästi esiin lähimmäisen rakkauden teema. Olen kuitenkin valinnut saarnani toisen teeman, se on uskon vanhurskaus. Ja mä valahdin penkissä alas ja totesin, että eikö täällä saa muusta puhua. Kun se oli niin tärkeä korostus, että haluttiin siinäkin vaiheessa, kun olisi oikein syöttö lapaan, että nyt puhuttaisiin lähimmäisen rakkaus. Ei, nyt uskon vanhurskaus on tärkeä. Sen takia, että meillä täällä herätysliikennurkka on sellainen, että sellainen raamattu teologia, tunnustuskirjat ja oikea oppi on se, mikä koetaan hyvin tärkeäksi. Ja sitten taas Suomen kirkon sisällä esimerkiksi Hengen uudistus ry on se, mikä on ollut hyvin paljon pitänyt esillä sitä, että myös pyhästä hengestä meidän pitää puhua. Ja sen myötä meidän kirkkoon on alkanut myös niin lisääntyä semmoinen ikään kuin sen Jumalan todellisuuden korostaminen, mikä näkyy esimerkiksi ylistämisissä, puhutaan armolahjoista enemmän ja henkivalloista. Ja nämä on kaikki suhteessa toisiinsa sillä tavoin, että me voidaan tehdä näitä kolmioita eri ympyröissä. Me voidaan vielä pienentää. Esimerkiksi 5. herätysliike, siitä voitaisiin tehdä vielä oma kolmionsa. Siellä voitaisiin ajatella esimerkiksi kansanraamattu seuraavaksi tuolla. Ja sitten täällä olisi vaikka Suomen raamattuopisto ja OPKO ja kansanlähetys olisi täällä mikä tämä on, tämä karismaattisesta korostavassa. Kansanlähetys ei ole millään tavalla mitenkään äärimmäisen karismaattinen porukka, mutta jos pienennetään kolmiota, niin sitten löydetään aina erilaisia korostuksia. Ja yhtä lailla täällä Pälkäneellä seurakunnassa te voitte kokea, että tuo ihminen on enemmän painottunut tuonne päin ja minä olen tänne päin. Ja aina kun katsotaan, vertaillaan keskenään, niin me huomataan eroja, että toiselle ihmiselle tollaiset korostukset on tärkeämpiä ja tälle toiselle on taas nuo toiset korostukset. Sitten on kiva kyräillä. Nämä ykkösnurkkaset, ne on ihan liian maallisia. Kakkosnurkkaset, ne on ihan liian teoreettisia ja opillisia. Ja nämä on ihan liian hurmoksellisia, nämä kolmosnurkkaset ihmiset. Se on kiva katsoa aina nenänvartta pitkin, kun ne toiset uskoo ihan väärin. No, siitä armolahjoihin. Tämä armolahjat voidaan yhtä lailla kivasti heitellä tänne kolmioihin. Mä oon nyt tehnyt tämmöisen esimerkkilistauksen. Raamatussa mä oon kerännyt tähän semmoiset asiat, joiden yhteydessä Raamatussa käytetään sanaa armolahja. Ja joskus vanhastaan, ehkä voisi sanoa, että en nykyisin enää kovin usein, mutta niin nuorempana kuulin sen tyyppisiä opetuksia, että puhuttiin, että ihmisillä on luonnollisia lahjoja ja sitten on semmoisia aivan erityisesti Jumalan vaikuttamia armolahjoja. Mutta musta se ei tee oikeutta armolahjoille, vaan armolahjat voidaan listata niin, että ne itse asiassa loksahtelee todella hyvin tähän ykkös-, kakkos-, kolmosnurkkaseen malliin. On semmoisia käytännön, tähän arkeen liittyviä armolahjoja. Johtaminen, palveleminen, antaminen, auttaminen, köyhien auttaminen ja rohkaiseminen. Nämä on semmoisia lahjoja, joista harva meistä tulee sanomaan, että kyllä Jumala on vaikuttanut aivan ihmeellisellä tavalla tuossa ihmisessä. Ei, vaan me todetaan, että onpas siinä, siinä on nöyrä luonne, kun se on tommonen palvelija, tai siinä on hyvä organisaattori, kun se on tommonen johtaja. Mä ajattelen, että ne on tämmöisiä lahjoja, että ei me sanota, että ne jotenkin erityisesti pyhän hengen vaikuttaa. Sitten on opetuksen ja julistuksen, tämmöinen sananpalveluarmolahjoja, opettaminen, viisauden jakaminen, tiedon jakaminen, apostolin armolahja, evankelista armolahja ja paimenen armolahja. Ne on niitä, jotka palvelee sanaa. Ja niistä me taas voidaan sanoa, että okei, voidaan sanoa, että Jumala on antanut viisautta tai sitten se on ollut ahkera opiskelija. Se on vähän mennä vaikea sanoa, että miten nämä lahjat oikein syntynyt, mutta lopputulos on, että hän palvelee sanaa näillä lahjoilla. Ja sitten on rukouksen ja ihmeiden armolahjat. Profeetoiminen, uskonvoima, parantaminen, ihmeiden tekeminen, henkien erottaminen, kielillä puhuminen ja kielten selittäminen. Ja niistä on harva menee sanomaan, että toikin kaveri, kun se sai tuommoisen profeetian, no hyvin se on harjoitellut ja hyvin se on kasvatettu. Ei, vaan se on, mä ajattelen, että no niin, Jumala on toiminut hänessä ihmeellisellä tavalla. 2 armolahjaa on, jota mä en tänne ole listannut. Toinen on kohta, jossa sanotaan, Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä Jeesuksessa Kristuksessa. Se kuvatkoon tätä kolmiota. Joka kerta, kun mä täällä tästä kolmiosta puhun, niin minä tarkoitan sitä, että ne, joiden pelastaja on Jeesus Kristus, ne kuuluvat tonne kolmion sisään. Ja siksi iankaikkinen elämä
Jeesuksessa ja Kristuksessa on se armolahja, joka piirtää nuo rajat. Ja yksi mikä vielä listassa on, niin on naimattomuuden armolahja, mutta se on vaikea sijoittaa mihinkään nurkkaan, koska se ei suoranaisesti ole lahja, joka toimii itsessään. Pitää olla varsin poikkeuksellinen luonne, joka niin kuin parhaalla tavalla palvelee seurakuntaa sillä, että se ikinä mene naimisiin. Mutta se, että sen ajatus on, että se vapauttaa muille lahjoille tilaa. Ja kun me mietitään näitä armolahjoja seurakunnassa, niin esimerkiksi tämä jaottelu, luonnolliset lahjat ja armolahjat, ihmelahjat, niin se on tarpeeton. Koska armolahja on armolahja silloin, kun se palvelee seurakuntaa. Sen syntymekanismilla ei ole mitään väliä. Kun se palvelee seurakuntaa, se toimii armolahjana. Koska jos Jumala on luonut sinut tietynlaiseksi, antanut sulle esimerkiksi tietynlaiset luonteen piirteet, niin eikö se ole Jumalan antama lahja? Tai vaikka sinulle olisi annettu ihan huikeat vanhemmat, jotka on sinua kasvattanut, tai upea opettaja tai urheiluvalmentajat, jotka ovat jostain syystä kasvatuksella ohjanneet sinua semmoisen suuntaan, että sinä olet oppinut huikeita lahjoja, niin eikö sekin ole Jumalan armoa? Tai se, että Jumala tekee jonkun ihmeellisen asian, jolla hän antaa esimerkiksi jonkun karismaattisen armolahjan. Eihän sillä syntymekanismilla ole väliä, vaan Jumala, joka toimii laajasti, niin hän voi millä tavalla tahansa antaa meille lahjoja. Ja se lahja, joka sinulla on armolahja, kun se palvelee seurakuntaa. Mutta se on myös usein se paikka, joka on meille aivan erityinen Jumalan kohtaamisen paikka. Mä oon omien Jumalan koulujeni kautta niin rohkaistunut sanomaan asioita, joita en esimerkiksi vielä 5 vuotta sitten olisi uskaltanut sanoa. Jos multa olisi kysytty, mikä sinun armolahjasi on, niin mä olisin sanonut, että no en mä nyt suoraan sitten niin armolahjoja tiedä, mutta se seurakunta olisi kiva palvella näillä asioilla. Nyt mä uskallan sanoa jo sen, että kyllä, kiinnostus Raamattuun ja opettaminen ovat semmoisia asioita, jotka minä koen armolahjoikseni. Ne ovat minulle myös aina olleet hyvin tärkeitä Jumalan kohtaamisen paikkoja. Minä olen aina jollain tavalla viehättynyt Raamatusta. Mä oon ensimmäiset raamattuluentonikin pitänyt ennen kuin minä tiesin pitäväni raamattuluentoja. Kun 1-2-luokalla ala-asteella piti esitellä kirjoja, joita on lukenut, niin minä esittelin aina ikuisia kertomuksia. Mä en tajunnut, että se on Raamattu. Mutta ne oli kirjoja, joita olin tykännyt lukea, ja minä niitä innossani esittelin. Mun paras kaverini oli aina vähän nyreissä, koska hän taisi ymmärtää jotain enemmän kuin minä, paitsi 3. osan kohdalla, kun kerroin Simpsonista. Niin silloin tämmöinen rasavilikaksikko niin oli hyvin mielissään. Ja Raamattu on aina ollut se juttu, joka kautta minun on ollut jotenkin helpoin kohdata Jumalaa. Mä oon aina ollut hirveän huono rukoilija. Totta kai mä työni puolesta osaan sen ja kyllähän aina osaa muotoilla, mutta jotenkin mun henkilökohtainen rukouselämä on kuin joulupukin toivelahjalistan tekemistä. Ja siksi musta on iloista, kun mä pääsen jonkun rukoilevan ihmisen viereen. Semmoisen, joka käyttää Herra-sanaa välimerkkinäkin ja puhetta tulee ja mielessä mulla käy koko ajan, että ei teitä teidän monisanaisuutensa tähden kuulla. Mutta siitä huolimatta hänen rukoillessa minun on hyvä olla siinä vieressä, kun joku toinen osaa sen rukoilemisen. Ja mä oon aika kömpelö ihmisten kanssa. Totta kai mä tällainen supliikkimies on ja osaan esiintyä, mutta ihmiset, jotka tuntee minut, jotka on mun lähellä, niin monta kertaa mä tallon niiden varpaille ja kolhin niitä. Mä en oikein osaa sitä hommaa. Ja siksi mä iloitsen niistä ihmisistä, jotka niinku tajuaa ja välillä minuakin ravistelee. Marko, hei, huomaisitko, että nyt kannattaisi tehdä tämmöistä? Ai totta, joo. Ja on upeata, kun joillain on semmoiset lahjat. Ja mulle se Jumalan kohtaaminen ei siksi tule niin helposti esimerkiksi rukouksessa. Mulle Raamattu on se juttu. Mä huomaan, että mulla on vielä semmoinen insinöörityyppinen ajattelukin sopii parhaiten. Minusta Raamatun oikea tapa lukea on se, että avataan kansi ja luetaan niin kauan, kun se tulee takakansi vastaan. Ja sitten käännetään alkuun ja sitten jatketaan. No yhtään ymmärrä sitä, että harpotaan sieltä täältä jotain suosikkijakeita lueta. sen takia, että mulla nyt vaan on tällainen tyyli. Ja se on se, että kun esimerkiksi mulla on ollut semmoinen hengellisen elämän matkakumppani, jonka kanssa niin juteltiin paljon karismaattisista asioista. Ja kerran hän kertoi minulle yhden näyn ja minä kysyin, että no mitä tämä tarkoittaa? Hän sanoi, että en minä tiedä, rukoile ja kuuntele mitä Jumala vastaa. No ei ole vastannut ikinä. En minä kuule Jumalaa rukouksessa. En mä oikein edes uskalla kuunnella Jumalaa rukouksessa, kun mä en oikein tiedä, mitä kaikkea se Jumala saattaa sanoa. Mutta Raamattu on turvallinen, se ei enää muutu. Ja jos vaikka uusi käännöskin tehtäisiin, ei se niin ratkaisevasti muutu. Minä luen sitä. Ja sitten taas tämä ihminen, joka minua kehotti kuuntelemaan rukoille, mitä Jumala puhuu, niin hän taas on sanonut, että ei hän osaa lukea Raamattua. Hän sieltä täältä aina silloin jotain jakea lukee. Tai jos Jumala jotenkin henkensä kautta nostaa hänen jonkun kohdan, sitten hän sitä lukee ja puhuttelee. Mutta hänellä rukous virtaisi vaikka kuinka.
Ja yksi meidän seurakunnan diakonikin joskus sanoi, että onpas nämä hienoja ajatuksia, koska hän on älyttömän huono rukoilija. Eikä hän osaa lukea Raamattua, mutta hän kokee olevansa lähellä Jumalaa, kun hän palvelee niitä ihmisiä, joita varten hänet on lähetetty. Ja jos Jeesus sanoo, että kaiken minkä olette tehneet yhdelle vähimmistä veljille, sen olette tehneet minulle, niin ei kai hän silloin väärässä ole. Sehän nimenomaan hän kohtaa silloin Jumalan. Mutta se, että meidän armolahjat on myös sen lisäksi, että on meidän vahvuuksia, ne on myös meidän heikkouksia siinä mielessä. Kun sanotaan, että ihmisessä on kaksi aivan erityisen herkkää pistettä, toinen on seksuaalisuus ja toinen on hengellisyys. Ja sitten jos meidän hengellisyyden ytimessä on ne asiat, joissa me vielä aivan erityisesti kohdataan Jumala, niin ne on myös meille sellaisia asioita, että me helposti pidetään piilossa sen takia, että vaikka me oltaisiin niissä vahvoja, niin me ei myöskään kestetä helposti, jos me saadaan siitä kritiikkiä. Ja tämä on esimerkiksi yksi syy, minkä takia meidän luterilaisessa kirkossa karismaatikot on ne on elää varjoissa, kulisseissa, koska he pelkäävät tuoda sitä rukouksen armolahjoja esille, koska meillä on ollut semmoinen aika kirkossa, että se tyrmätään hyvin helposti semmoisena hurmahenkisyytenä. Ja karismaattisuudella kuuluu olla rajat, puhun siitä 3. osassa lisää. Mutta siitä huolimatta meidän tapa tehdä niitä rajoja on helposti kirkossa ollut, että lakaistaan kokonaan sinua. Se on vaikea jonkun tuoda jotakin hyvin herkkää ja henkilökohtaista. Mutta yhtä lailla, jos olet palvelun armolahja, olet sellainen käärit hihat ja tykkää tehdä, mutta siinä vaiheessa, jos sinua jollain tavalla lyödään vastapalloon siitä, sä olet tehnyt mielestäsi hyvän jutun seurakunnalle, sitä ei ymmärretä, vaan todeta, että no ihan kiva kun teit, mutta katsellaan jotain. Niin sen jälkeen, että no eipä tarvitse toiste tehdä, kun olet antanut jotain omastasi. Armolahjoilla ei vaan nyt ole arvojärjestystä, ne kaikki on tärkeitä. Ainut arvojärjestys, mikä Raamatussa on se, että kielillä puhuminen ei ole niin arvoista kuin profeetoiminen, koska kielillä puhuja rakentaa itseään ja profeetoima seurakuntaa. Eli arvojärjestys on ainoastaan siinä, että kun armolahja palvelee seurakuntaa, se on tärkeä. Mutta se, että esimerkiksi, yleensä käytän tässä esimerkkinä meidän nuorten iltaa, mutta nyt käytän tätä iltaa. Aion puhua pitkään ja teitä väsyttää jossain vaiheessa. Ja ainut tapa, millä te koskaan selviätte loppuun asti, on se, että meillä on välissä kahvit. Niin. Kumpi on tärkeämpää? Se, että minä täällä paasaan, vai se, että joku on keittänyt kahvit niin, että teillä on hyvä olla? Ja te saatatte tulla vielä toistekin. Mitä väliä on sillä, jos mä puhun tyhjille seinille täällä? Kun kukaan ei tule sen takia, että seurakunnassa on muuten pahaa olla. Äkkiä voisi sanoa, että se kahvinkeittäjä on silloin tärkeämmässä roolissa. Mutta kun meillä on se arvoasteikko, että yleensä piispa on tärkeä ja sitten tulee teologian tohtorit ja kirkkoherrat ja kappalaiset ja apupapit ja niin edelleen. Meillä on tämmöinen lista, että kuinka hengellisiä merittejä siellä on rinnus täynnä, mitaleja ja muuta, niin se on sitten tärkeä. Ei se Suotta Paavali sanoo, että vähäarvoisimmat ruumiin jäsenet saa aina suurimman kunnian. Se on aika kova paikka. Näin niin kuin aika näkyvässä roolissa olevalle ihmiselle. Arvokasta on monesti juuri se ruohonjuuritaso, joka tekee sitä työtä, mikä kantaa hedelmää. Se on niin kuin formulatalli. Me tiedetään formulakuskit. Kukaan ei tiedä nimeltä niitä 30 tai 50 ihmistä, jotka tekee hirveitä tuntimääriä, että yksi kaveri saa ajaa ympyrää. Ja se kuski kuitenkin, joka vuosi jutellaan siitä, kuinka sitä kuskia vaihdetaan. Mutta koitapa vaihtaa se koko taustaorganisaatio sieltä. Ei onnistu. Lahjat tarvitsee toinen toistaan, se on hirveän tärkeää. Ja palvelutehtävistä jo vähän puhuinkin, niin vielä erikseen. Seurakunta ei ole hengellinen yhteisö. Se on myös hengellinen yhteisö, mutta seurakunta ei ole hengellinen yhteisö, vaan se on yhteisö. Samalla tavalla kuin ihminen ei ole hengellinen ihminen, vaan ihminen on se mikä on jo juutalaiskristillisyydessä vanhastaan ollut, se on ruumis, sielu ja henki. Siinä on kaikki nämä. Minusta on hieno sanonta, että kaikki harhaopit alkavat, mitäs mä kirjoitin, luodun elämän halveksimisesta. Vähätellään sitä, että me eletään tätä elämää, vaikka me jo uskon tunnustuksessa sanotaan, että me uskotaan jopa ruumiin ylösnousemiseen. Ei vaan niin, että me ollaan jotakin semmoisia henkiolentoja taivaassa.
vaan me ollaan oikein niin kuin erilaisessa ruumiissa, mutta silti ruumiillisesti ylösnousevia ihmisiä. Ja siksi meidän seurakunnan pitää olla täyttä elämää. Ja siksi esimerkiksi kirkon viroissa, niin niihin kuuluu tehtäviä, jotka edustaa tätä kaikkea. Jopa papin työssä, mikä on varsin hengellistä työtä, niin meillä on käytännön asioita. Siellä hyväksytään laskuja ja pidetään kokouksia ja suunnitellaan ja organisoidaan tehtäviä. Hyvin käytännöllisiä asioita. Siellä on sanomaa palvelivia tehtäviä ja siellä on rukousta palvelivia tehtäviä. Kun minä teen jumalanpalvelusta ja valmistelen sitä, niin mä huomaan, että mä oon kaikkien näiden kanssa hyvin paljon tekemisissä. Ja koska minä saan sitä palkan, niin minun pitää se tehdä. Vaikka mä tiedän, että mä en ole kaikissa ihan niin vahva. Mä oon joskus joutunut pitämään saarnan 30 minuutin varoitusajalla, kun tuli työvuorossa sekaannusta. Mä luulin, että mä oon avustava pappi, joka valmistelee esirukouksia. Mä sen kanssa olin tuskailu jo 2 tuntia siinä ennen jumalanpalvelusta, että mitenkä mä tämän homman teen. Ja sitten kävi ilmi, että mulla onkin saarnavuoro ja minua helpotti. Mä saan saarnata. Ja vaikka se oli vain puoli tuntia valmistella, niin mä stressasin siitä paljon vähemmän kuin sitä rukouksesta. Koska mulle se, kun minä tiedän, että nyt mä saan olla opettamisen ja raamatun kanssa tekemissä, niin se on oma juttu. Ja silloin mä tiedän, että nyt saa laskettaa täysin. Ja sitten kun mä oon käytännön asioiden tai rukouksen kanssa tekemissä, ne on työtä, mutta mun pitää tsempata, kun tiedän, että se ei ole ihan ominta aluetta. Seurakuntalainen taas, joka ei tee sitä palkkatyönään, vaan antaa omaa panosta oman työpäivänsä päätteeksi tai kaiken muun kiireiden lisäksi. Siellä taas olisi hyvin tärkeää, että niin saisi tehdä niitä tehtäviä, jossa se sydän palaa, että tätä minä haluan tehdä. Koska parhaimmillaan se on sitä, että sen jälkeen se ei tunnu velvollisuudelta, vaan siinä suorastaan palautuu ja siinä iloitsee, että hei, mä voin käyttää näitä lahjojani. No, tekin tiedätte elämästä ne vaiheita, kun on oikein niin kuin tehnyt aivan valtavasti mieli joku semmoinen askare tai juttu, mitä niin kuin kaiken muu voisi hetkeksi jättää, kun saisi vaan uppoutua tähän. Oikein semmoisia klassisia esimerkkejä, kun joku teinipoika innostuu kitaran soitosta, niin siellä jo vanhemmat niin ne keksii jo kaikennäköisiä keinoja, miten se kitara vaivihkaa häviää talosta, kun se ei mitään muuta teki kuin soittaisi, kun se on niin hieno juttu. Ja parhaimmillaan se voisi olla jotain tällaista, kun sinä tiedät, että minun lahjat on nämä, niin näillä minä haluaisin palvella seurakuntaa. Ja sä saisit tehdä juuri sitä. Oli se käytännöllinen tehtävä, oli se sananpalveluun liittyvä tehtävä, oli se semmoinen hengellisyyteen, rukoukseen, karismaattisuuteen liittyvä. Ja siksi, kun me mietitään, että mitä me seurakunnassa tehdään, semmoinen klassinen mallihan meillä on se, että seurakunnan puolelta työntekijät miettivät, että me tarvittaisiin tämmöisiä vapaaehtoisia, sitten kysellään. Se on ihan ok malli. Mutta eihän me osata arvata, paljonko Pälkäneellä on seurakuntalaisia. Meidän pitäisi keksiä 5300 yksilöllisesti muotoiltua lahjapalettia, että me löydettäisiin jokaiselle juuri sopiva. Ja pikkusen epäinen, niin hieno kirkkoherra kuin Jari onkin, niin ei se ihan tosta noin vaan vetä sen 5300 erilaista. Mutta sinä tiedät omat lahjasi. Ja se, että seurakunta kysyy, että voisitko tehdä tällaista, niin parempi kysymys on se, että hetkinen, minun lahjat on tällaisia. Voisinko minä tehdä näitä asioita seurakunnassa? Mutta silloin tällä on iso se kysely, että hei, että niin kuin, voiko tämmöinen ihminen olla isoinen, minkälainen minä olen? Mä sanon, että hetkinen, meillä on kaikenlaisia rippikoululaisia. Siksi me tarvitaan kaikenlaisia isosia. Ja kun Jumala on antanut niitä lahjoja, niin hän on antanut kaikenlaisia lahjoja sen takia, että kaikenlaisia tarvitaan. Se, että siinä joutuu ehkä pikkusen lyömään päätä seinään, koska ei me seurakunnissa ja kirkoissa olla totuttu siihen, että ihminen tulee kysymään, että niin kuin, mulla on tämmöinen juttu, että kun mä niin mielelläni juottaisin mikropiirejä, kun se on niin älyttömän kivaa. Voisinko tehdä jotakin sen kanssa seurakunnassa? No stereot on vähän rikki, osaatko katsoa. Mutta siis me ei olla välttämättä ihan niin kuin heti osata kertoa, että no hei, tässähän se on. Vaan silloin täytyy olla sinnikäs, että niin seurakunnan työntekijät, jotka toteaa, että no eihän me mitään tällä tehdä, niin sitten niin kuin ei pitäisi hirveästi pettyä, kun juuri sinun arvokkainta lahjaasi on hirveästi loukattu. Silloin pitäisi olla vaan sinnikäs ja todeta, että no, mä yritän uusiksi. Koska Jumala on antanut lahjat, että me osattaisiin niitä käyttää. Sitten vielä yksi tämmöinen seurakunnan tämmöinen pelikenttään liittyvä asia on ihmistyyppi. Me ollaan hyvin erityyppisiä ihmisinä, ihan vaan persoonina. Psykologiassa on tämmöisiä toimintaterapia-teorioita, jossa jaetaan ihmisiä juuri tällä tavoin, että toiminnan, ajatuksen ja tunteen ihmisiksi. On semmoisia toiminnan ihmisiä, jotka on hyvin ihmiskeskeisiä, myötätuntoisia, käytännöllisiä ihmisiä. Just niitä kavereita, jotka näkee sen ihmisen lähellä, toteaa, että nyt täytyy
käydä kysymässä, miten sillä menee. Tai näkee asioita, jotka on vähän rempalla ja ne käärii hihat ja nyt ruvetaan tekemään. Ne haluaa tehdä. Ne ei osaa olla oikeastaan sinällään paikallaan. Niistä olisi kiva tehdä asioita. Sitten on ajatuksen ihmisiä, semmoisia insinöörejä. Minusta piti tulla aikanaan insinööriä, vaikka olen ihan erilaisessa työssä, niin mä en siitä ajattelusta pääse mihinkään. Minusta on kauhean kiva tehdä Excel-taulukoja. Mulla on kauhean monenlaisia Excel-taulukoita. Kahveista on tehnyt Excel-taulukoita ja kaikkea, että niin arvioin sinne. Ja kaikki asiat on Excelissä. Silloin kun se on lokeroitu, niin se on hienoa, se on kivassa järjestyksessä. Nuoret joskus kysyy, että mistä asiasta en ole tehnyt Excel-taulukkoa, ja huomasin, että en ole vielä laittanut Excel-taulukkoon kaikkia tekemiäni Excel-taulukoita. Se on vielä työn alla. Mä oon hyvin asiakeskeinen, pikkutarkka, teoreettinen ihminen. Ja minulta yksi kolmosnurkkainen tyyppi kyselikin, kun mä näkin ton listan, että ehkä se on pikkusen liian ankara itsellesi. Miten niin? Nämä on hyviä ominaisuuksia. No jo huomioida. Tunnekeskeinen, suurpiirteinen, innostuva. Koska no taas minun näkökulmasta jotain päinvastaista kuin minä. Ja ihminen, joka niin kysyy, niin koki, että siinä on hänen vahvuutensa. Nimenomaan semmoinen, että osaa olla impulsiivinen, osaa ottaa tilanteen mukaan. Toiminnan ajatuksia ja tuntee ihmiset. Jokaisen on hyvin erilainen. Ja tämä on semmoinen juttu, että tämä vaikuttaa aika paljon. Esimerkiksi jopa, kun sinä mietit kirkollista tilaisuutta, niin kyllä sinä varmasti mietit, että lähdenkö minä sunnuntai-aamun messuun vai sunnuntai-illan ylistyskokoukseen. Vai nyt pyydetään kahdenlaisia talkoohommia. Toinen olisi tuolla rajan takana Inkerin kirkossa, tarvitsisi auttaa kirkon katon rakentamisessa, tai sitten toisessa pyydettäisiin esirukoilijoita avuksi. Onhan ne hyvin erityyppiset ihmiset, jotka kiinnostuu näistä asioista. Ja sen vuoksi meillä tapahtuu myös paljon semmoista virtaamista, kun meidän seurakunnat on nykyisellään paikkoja, jotka ei tarjoa kaikkea laidasta laitaan. Luterilaisesta kirkosta lähtee helluntaiseurakuntiin ihmisiä, jotka kaipaa vähän räväkämpää menoa ja henkilahjoista puhumista. Sieltä valuu meille ihmisiä, jotka kaipaa pikkusen juurevuutta ja kokee, että tarvitaan pitää jalat enempi maassa. Ja meiltä virtaa vanhoihin kirkkokuntiin ihmisiä, jotka kokee, että nyt tarvittaisiin vähän jämäkämpää johtoa kirkossa. Ja näin edelleen. Me lähdetään vähän sen mukaan, mikä meidän luonteenpiirteitä kiinnostaa. Ja usein luonteenpiirteet ja armolahjat kulkee vielä käsi kädessä. Jos sä oot karismaattisilla armolahjoilla varustettu, ja sun luonteenpiirteet tukee karismaattisuutta, niin silloin sä saatat kokea itsesi hyvin vieraaksi ympäristössä, missä ei ole puhetta paljonkaan karismaattisuudesta. Ja huomaatte, että tässä on pieni ongelma. Tämä ajaa meidät kohti seurakuntia, tai muodostamaan seurakuntia niin, että meillä korostuvat ne eri asiat. Niin kuin se, mistä mä lähdin. Meillä on seurakuntia, joissa yksissä puhutaan yhdestä uskonkappaleesta, toisessa puhutaan toisesta ja sitten kolmannesta. Koska seurakunnissa ei ole löydetty sitä monipuolisuutta ja moninaisuutta, mitä jo Jumalan kolminaisuus ilmentää. Kun me mietitään omaa paikkaa, niin se ei nyt tarkoita, että me ollaan koko elämämme jotakin. Mä sanon semmoinen lyhyen oman esimerkin. Kristikunnan kolmiossa mä olen tukevasti ollut koko ajan reformaation kirkossa. Mä oon ollut luterilaisen kirkon ihminen. Mulla on vähän vaikutteita siinä. Mä oon istunut nuoruudessani myös vapaiden suuntien kokouksissa, mutta mä oon silti aina kokenut, että minä olen vahvasti tommonen kakkosnurkkaisen kirkkokunnan ihminen. Suomen kirkon sisällä mä olen kasvanut kotiseurakunnassani, joka ei ole erityisesti mihinkään suuntaan painottunut. Mä oon hyvin semmoinen keskellä kolmiota ollut, mutta sitten aikana kun mä opiskelin Raamattu-opistolla ja istuin paljon Sleyn jumalanpalveluksessa teologisen aikana, niin mä huomasin, että niissä puhuttiin semmoisella kielellä, että se kolahti mulle. Ja mä huomaan, että vaikka mulla ei ole minkään herätysliikkeen jäsenkirjaa, niin herätysliikkeiden kielenkäyttö ja tapa ilmaista uskoa on mulla aika luonteva. Mä sieltä piirtäisin itseni myös kakkosnurkkaan. Armolahjojen suhteen mä jo tuolla paalutinkin itteni, että mä oon koen, että mulla on noita kakkosnurkkaisia armolahjoja. Palvelutehtävistä minua sydän sykkii, kun mä saan opettaa Raamattua ja huomaan olevani kakkosnurkkainen. Ja ihmistyypiltäni huomaan olevani kakkosnurkkainen. Voitte uskoa, että minun on helppo sijoittaa itseni seurakunnassa yhteen nurkkaan. Ja sen vuoksihan tämä minun esitys on tämmöinen insinöörityyppinen, pelkkiä kolmioita ja taulukkoja. Mutta esimerkiksi eräs tuttu ystäväni, niin hän on kirkkona
ja herätysliikkeenä hän kokee, että hän on kakkosnurkassa kasvanut. Hän tekee seurakunnassa töitä hyvin ykkösnurkkaissa kulmassa. Ja hän kokee olonsa ihmistyypiltään ja armolahjoiltaan hyvin kolmosnurkkainen. Ja se ei tarkoita sen jälkeen, että hän on keskellä. Vaan hänestä itsestään, hän itse kokee itsensä aika kolmosnurkkaiseksi. Ja se riippuu, miten me verrataan. Jos minä menen jonkun oikein äärimmäisen opillisen ja tunnustusluterilaisen ihmisen luo, niin mä siinä vaiheessa huomaan, että en mä enää niin kakkosnurkkainen olekaan. Tai jos minä tapaan vapaiden suuntien hyvin karismaattisen ihmisen, niin mä juoksen niin kauas kakkosnurkkaan piiloon kuin mahdollista. Se riippuu, mihin verrataan. Ja siksi me ei voida paaluttaa. Tämä on ajattelun työkalu, joka auttaa meitä ymmärtämään näitä suhteita. Mutta se, että riippuu, kehen me verrataan, se paikka muuttuu. Kuten myös elämän myötä paikka muuttuu. Vaikka mä äsken paalutin itteni hyvin tänne kakkosnurkkaan, mä myös huomaan, että kun mä olen näistä kolmioista puhunut, niin se on myös jonkun verran lisännyt ymmärrystä. Ja mä huomaan, että mä en ole enää niin tiukasti kakkosnurkkainen kuin mä olen aina luullut olevan. Elämän tilanteet muuttaa. Tässä oli tämä ensimmäinen osio ja tämän ajatus on herättää meitä etsimään omaa paikkaa ja kokea itsemme, että me saadaan vapaasti olla sitä, mitä ollaan.